Sopivan sohvan löytäminen voi olla aikamoinen haaste. Mitäpä jos voisit vaikuttaa kaikkiin ominaisuuksiin itse? Käydään kurkkaamassa, miltä suomalaisen valmistajan tehtaalla näytti. Valitsemalla Finnsoffan saat laajasti valinnanvapautta verhoilulle, mitoille ja muodoille. Istuinmukavuuden, kestävyyden ja työn viimeistelyn takeena on jo vuodesta 1970 jatkunut istuinkalusteiden tuotekehitys ja kotimainen valmistus. Laaja sohvamallisto antaa sinulle paljon erilaisia mahdollisuuksia, kun suunnittelet oman kotisi sisustusta. Kotimaisuus ja korkea laatu takaavat sohvan pitkän elinjään. Finnsoffat antaakin rungoille 15 vuoden takuun. Verhoilussa näkyy työntekijöiden ammattitaito. Oman tehtaan tuotesuunnittelu sekä vankka kokemus mahdollistavat juuri oikeanlaisen tuotteen sinun makusi mukaan. Tuotteen materiaali on joko kangasta tai nahkaa. Värivaihtoehtoja on rajattomasti. Pehmusten vaihtoehtoja on useita. Istuintyynyissä käytetään laadukasta vaahto- ja kylmävalumuovia, untuvatäytettä sekä vanua. Saat myös erikoismitoitetut sohvat ja tuolit kätevästi. Finnsoffien tehtaan myymälästä löydät koko laajan malliston sekä laadukkaat vuodesohvat. Asiantuntijat auttavat sinua yksilöllisesti kaikissa sohvien, hyllyjen ja vuoteiden ostoon liittyvissä asioissa. Korkealaatuiset tuotteet saat joko Keravan tehtaan myymälästä tai paikkakuntasi asiantuntevasta huonekaluliikkeestä kautta maan.